Yölinjalla Pekka Sauri. Yölinjalla olet lähetyksessä. Lippa Koivijuuri täällä. Hyvää huomenta. Huomenta. Soitan mökiltä Espoosta. Niinkö? Niin soitan, joo. Ja mitä sulla oli mielessä? Ihan semmoista, että kun ei mulla mitään valittamista. Minä asun tän Eukkoni kanssa täällä. Niin, tai ollaan nyt mökillä Espoossa. Ritva on lomalla. Mutta ei ole mitään semmoista valittamista, mistä voisi... No kun sä sanot noin, niin tarkoitat, että joskus aikaisemmin olisi voinut ollakin, mutta nyt ei ole. Ei. Kun meillä on kaikki hyvin. Kyllähän kiukuttelee ottaa rahat pois ja sellaista, mutta ei siinä ole mitään valittamista. Että kiukuttelee ottaa rahat pois? Niin. Kun sinne on ymmärtääkseni soittanut vaan kaikki, jotka valittaa jostain. Aika monella on joku ongelma. Niin. Ei meillä ole sen kummempaa pulmaa. No sehän on mainiota. Eikö se ole? Olet onnellinen mies. Ihan tavallinen suomalainen mies. Ja vaikka rahat otetaan pois? No, taskurahaa pikkusen. Sen jälkeen, kun 10 muuttui kolikoksi, mä en ole seteleitä saanut. Ja mitäs taskurahoilla tulee toimeen? Kyllä sillä pärjää, kun pikkusen säästää. Onko tämä nyt tosi juttu, että vaimo pidättää rahat ja antaa sulle taskurahaa? Eikä ole, sen piti olla huuli. No mä kun luulin, että sä olet tosissas. En mä ole koskaan tosissaan. Paitsi siinä, että mä tykkään siitä Eukosta. Hyvä on. Viestisi on varmasti ymmärretty. Hienoa. Hei. Mä jatkan kuuntelua. Hyvä. Moi.